jos Honka taskussa on uunituore tulokassopimus Dallas Starsin kanssa. Miltäs tommonen jokaisen pikkupojan unelman toteutuminen oikein tuntuu? No kyllähän se tuntuu tosi hyvälle, että nyt eka viikko oli siellä Dallasin puolella ja tosi hyvät fiilikset on kyllä, että hyvältä tuntuu. Minkälainen paikka toi Dallasin kaupunki oli ja minkälainen leiri? No ensinnäkin tosi hyvä leiri oli, että tykkään paljon paikasta ja mukavia ihmisiä ja hyvä organisaatio, niin mikä sen parempi. Kesäkaupunkina Dallas vai Jyväskylä? No molemmissa on kyllä hyvät puolet, sanon, että kyllä koti on aina koti, mutta sitten kyllä se kelit on siellä aina niin kohillaan, että sekin on hieno. Treenaamisen osalta, niin minkälainen tämä sun kesä on mennyt, kun sä oot vähän tässä poukkoillut ympäri ämpäri? No kyllä se kuitenkin aikaa jäi siihen reenaamiseenkin, että aika paljon tullut tätä reissaamista tässä välissä. Mutta se on sitä kesää, että tulee paljon näitä drafteja ja kombainia ja sun muuta tossa. Niin, mutta ihan hyvin aikaa jäänyt sillä lailla niin kuin asettuakin ja reenata. Vuoteen on mahtunut aika paljon kaikenlaista, monia asioita tapahtunut sulla. Mikä on niin kuin semmoinen asia, mikä on kasvattanut tämän aika hienon vuoden aikana kaikkein eniten? No, paljon on tullut pelejä kyllä tällä kaudella verrattuna aikaisempiin kausiin ja viime kaudella varsinkin niin kuin semmoinen henkinen puoli, että paljon pelejä ja paikasta paikkaa mennään, niin täällä on valmiina koko ajan sillä lailla, että pelit menee hyvin ja ei tule semmoisia välipelejä siellä välissä, kun tulee paljon pelejä, niin se on varmaan semmoinen, mitä oppi viime kaudella. Paljon pelejä tiedossa myös ensi kaudella, mutta missä paidassa ja missä maassa? No se nyt on vähän auki vielä, että tässä mennään pikkupala kerrallaan ja leirit ja muut, niin varmaan sitten lähempänä syksyä näkee enemmän. Tässä on muutama vaihtoehto ja muutama suunta, mutta ei mitään varmaa tietoa ole vielä. Olisiko Jyväskylä kuitenkin semmoinen ihan mieluisa paikka tullut? No totta kai, että olisi hienoa pelata täällä, mutta sen näkee sitten tuossa lähempänä syksyä, että miten ne hommat menee.